Koko ajan tuo Kalle kuolee. Niin kuolee. No niin. Nyt tosissaan. Joo joo, mä oon aina tosissaan. Älä tartu minuun, irti! Mä en ikinä päästä. Miten minä tartun? Iikka irti meikästä. Roikukka. En mä oo hengissä ees. Miten minä tartun? Mitä helvettiä. Miten mä voin katsoa Top Gearia, jos sulle ei kiinnosta auto? No koska siinä ei ole kyse autosta, siinä on kyse siitä, että se on viihdyttävä ohjelma. Autot on siinä vaan se konteksti. Jätkät vois tehdä mielenkiintoisia ohjelmaa vaikka tiskaamisesta ja se olisi hyvä. Ja siinä olisi juontajana semmonen nainen, jolla olisi koko ajan musta sili. Mikä tuo on? Millä oikealla se ajaa meitä takaa? Lestat hyökkää. Ajaa lapsia takaa. Oi voi. Mä sanoin vittu mä siis... Kuvottavin kuviteltavissa on, että sun hampaita leikattais saksilla. Mistä tuo tuli? Puutarhan saksilla, sillä laittaa oikein polokaseen päälle. Vittu! Niin kuin missä se laittoi ne siihen katukivetykseen ja sitten polokas niissä. Amerikan historiaksi. Se ei oo mukava temppu tehdä kelle. En minäkään sitä kyllä nauttinut. Nyt me ollaan, kato runkkaa tuolta. Anta handsopia tuolle jätkäyksille. Hääyö. Niillä ei oo vaatteita. Siis tuolla Mimmillä oli äsken vaatteet, nyt sillä ei oo. Hetki vaan. Hetki, mä meditoin täällä yllä. Ihan menneet. No kokeillaan tehdä se. Niin siellä, älä räjäytä sitä siihen. Mä annan sulle vaattia, niin... Mitä mun pitää tehdä? Sun pitää mennä, tai mä menen sinne vastapuolelle. Don't worry, I'm a professional Russian. Iikka poiskas kyytistä, sä painat liikaa. Mitä mä en paina, mä oon laihtunut. Hyvä. Se vaatii uhrautumista. Näköjään. Hei Kalle, älä... Tuu tänne puolelle, sun pitää vaan tän vipu. Miksi? Se on noin vaikeaa! Mitä elementtiä? Vittu, ei tämä saatanan pykmi yllä. Tötökää! Mitä se muutti? Voi vittu! Mene eteenpäin. No on ohraset mun. Mikä tuo? Se on Lucha. Se on Lucha. Rasistinen ilmentymä vähemmistöjen edustaja. Kyllä, niillä on little pikkulainen tää. Niitä on paljon. Se kuuluu olla siinä. Synnyttäkää minun kysymys. Päästetään tuo... Päästetään synnyttäkää sinun. Se on sun äiti. Kuka tarttu johonkin? Eikä varmaan. Päästä kysymys. Mikä siinä on? Nyt on hyvä. Oh yeah! Russia! Meikä haluaisi ruveta syömään marsuja enemmän. Ja vielä vähemmän sitten kun kuulee. Ai mitä? Persettä, kiitos! Mulukun nahka. Ei tuossa sun kaverista ota yhtään selvää, mitä se tekee, kun se on niin musta. Eipä nyt ruveta rasistista. Se on mustaa! Joo, mutta ei sitä saa tulla väheksyä sen takia. No kun mä en saa selvää sen touhusta, kun se on niin musta. Joo, mä en tiedä, että kuulostaa vaan pahemmalta. Okei, antaa olla. Joo, no niin, se tulee Pineapple Express. Vii vittu, se meni jo. Kalle! Mitä? Tapot meidät. Menkää tuohon, niin mä päästän teidät alas. Mihin? Eikä mitään, sitä lähtee hiilä. Mulukku! Miksi? Vai sattua? Kato, niin kuin Ahosen Janne. Aamulla, kun se on tässä hyppää. Varo se räjähtää. Ah! Miksi? Koska sä painoit sitä vitun laukasia. Toista on räjähtää. Mä yritin vetää tätä turpaa, niin ei tullut mitään tuosta hommasta. Ei osunu! Jes, nyt no. Mennään. Älä. Vittu! Täällä on vähän tätä tukoa. Ootko ne haihtuu kyllä? Ai niin tääkin haihtuu, voi paska. Pieni Commander. Onks sulla ohja? Tässä on. Pieni Commander Armageddon. Yes. Monipeli. Monipeli. Pressa. Start. Painike. Oh yeah. Aloitetaan tällä, niin tuota... Kyllä. Se ei Kallekin vähän sisälle kontrolle. Eikö tonne, ei saa tippua tonne alas, ne on luodit vaan töniin, eikö niin? Joo. Kuka on punainen? Minä. Minä on punainen. Minä on vihreä.
Ave on vihreä. Meidän Heikka on sininen. On Kalle punainen. Joo. Oi, nahka. Yes. Hei! Spensee! Tämä on hyvä, ettei täällä ollut kettä. Jees! Noin! Vittuu! Väärään suoraan. Mahtavaa. Meikä johtaa. Meikä voittaa tän, katsokaa kun vaikka. Sehän olisikin ensimmäinen. No. Player 3 is victorious! Eikö niin, se on se aikaraja. Ei tuo oikea voitto. Miten asetit säännön? Raave! Raa Kalle! Kumpi teistä on kumpi? Kalle on punainen. No punainen. Mä et aadellut. Nyt mä listin Kalle. Noin! Yes! Noin! Ei! Miten se pelasti itsensä tuolta? Come on. Ei! Sinne menne ei. Ei mene. Ei, ei. Mitä tapahtuu? Vai mitä sä voitat tämmösen rocket jumpin? Ei ole, koska ne tee vahinko. Yes! Sinne ei, meni, vahtana. Sinne meni, noin. Vas meikä tyysi sut takaisin tonne tasolle. Noin, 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 noin! Oliko teillä oikeesti joku viho, johon te merkkasitte niitä asioita, mitä te läpsytelle kullille? Joo, settivihko. Settivihko? Joo. Mikä se oli sen lajin nimi? Lopsuttelu. Lop, joo. Vaihdetaan sääntö. Deathmatch. Deathmatch. Niin kuin nimi sanoo. Tässä tulee lämää kaikesta. Että aivan. Säännöt on eri. Tuolla koukulla voi poimia noita... Mas. Tee Kalle sille jotakin. Sille. No sille Avelle. Ei. Nyt pystytkö te molemmat sinne, jumpit? Pillu. Ui paska. Kuluma pyssillä naamaa. Meikä on ihan suvereeni tänään, huomaatteko? Ei, mä voitin edelleen. Kuole! En kuole, mä oon sua haulikolla naama. Mä muistin vähän olikalla. Noin! Kattokaa! Nyt meikä on tuleessa vaan tänne. Ai se tekee, että me puoltaan aloittaa. 6-2. Mitä sä selität? Se on ihan selvä, mikä tässä on kupletin juoni. Me tapetaan itsemään. 7-2. Mama. Ei tää vielä ole. Ei. Mut kyllä mä voitan sille. Tääkin vähän tästä saada keskittyä ihan oikeasti. Eikä vie voi nahka. No niin. Nyt Kalle tuolta vielä naulataan, niin se on siinä. Iikka voittaa tämän rundin. No! Ei saa vie toisen tappoja. Minua pantiin molemmasta suunnasta. No! Seitsemän, yhdeksän! Mitä helvettiä tapahtuu? Nyt pitää ruveta skarppaamaan. Yhdeksän! Mitä helvettiä? Mä oon sortunut. Vittu! Okei, tää loppu tähän. Mä en halua. 11! Mitä vittu? 11! Sä voit, rajan on 10, sä voit, mut 11.9 vittu, se on siinä. Kyllä. Itse alat leuottaa, niin mulla oli paikka, jolle keskittyy.